Ihmetteli, että mitä ääntä täältä kuuluu, niin tuossa olohuoneen ikkunalaudalla joku tommonen lisku. Kauhean vikkelä. Jännän värinen. Ja siis mullahan ei ole mitään lemmikkiliskua, että en tiedä mistä tuon tänne tullut ja ovun värinen kyllä tuo on. Hyvin. Äsken se juoksi tossa ja nyt se koko ajan on vaan paikalla. Katsotaanpa mitä tossa. Hyi! Hyi! Onkohan toi edes elossa? Jännän näköinen.